Vitsi on hiljasta. Kaikki on talvilomilla. Mitä mä teen täällä? Näin se tammikuinen päivä muuttuu pikkasen paremmaksi. Miss Helsinki finalistit 2017 pamahti tänne. Tervetuloa! Kiitos! Nyt laitetaan tytöt tiukkaan paikkaan 5 second challenge. Mä tuun heittämään täältä esimerkiksi, että 3 asiaa, mitä sä laitat aamulla päälle. Ja sun pitää pystyä 5 sekuntiin nimeämään 3 asiaa. Tää on yllättävän vaikea, tätä voi kokeilla kotonakin. Katsotaan miten käy. Laitetaan ensimmäiseksi tuliliinalle Sephora Ikalava. Jotain mä heitän. Ja täältä tulee, ootko valmis? Valmiina olla. Aika. 3 eläintä, jota pelkää. Sisilisko. Aika! Elikkä ha ja sisilisko. Vivianna Eksuma. 3 asiaa, mitä teet, kun kukaan ei näe. Aika. Saisiko toisen kupin kahvia? Marja Mustonen. Täällä. 3 asiaa, joita et voi vastustaa. Suklaata, mun miestä ja tätä kisaa. Just 5 sekuntiin. Anniina Kangas. 3 kuuluisaa blondia. Pamela Anderson. Ja kaksi. Minä! Aika! Miska. Täällä. Miska. Alright. Oh god. Ootko valmis? Joo. 3 räppäriä. Tupac, 50 Cent ja... Aika! Otatko nämä? No... Palaini sieltä. Näet sit finaalissa. Karoliina Alakantti. Kyllä. 3 asiaa, mitä teet krapulassa. Syön, juon, tankkaan. Autoa vai? Melina Häyrynen. 3 kotimaista biisiä. Kuka puumuta? Aika! Kun mä tulin tänne, mulla ei tullut mitään muuta. Saana Lehtonen. Yes. Nyt on haastava. Sulla aika vaikea. 3 sanaa, jotka rimmaavat sanan tuoli kanssa. Puomi, kuoli, nuoli. Wow! Sports fans. Salla Nyholm. Täällä. Nimeä 3 suomalaista jääkiekkojoukkuetta. No, apua. Aika. Aika. Venla Nikulainen. Tästä näin. Mennään oikein legendojen pariin. Nimeä 3 Uuno Turhapuro elokuvaa. Mä katsoin just Aika. Jos me laitettais Marttiina sut testiin. Joo, laitetaan Marttina. Noniin. Mä sen tähän eteen. Noniin. Go Marttina. Noniin. Go Maro. Noniin Marttina. Noniin Maro. 3 kirjosanaa mitä käytät. Oho! Eikö se oo se Petri Nykörnin biisi? Silloin joku tommonen. Joo. Joo, minä. Allu. Joo, anna tulla. Nimeä 3 pääkaupunkia. Washington, Helsinki, Tukholma. Just! Oh. Nimeä 3 Grammy-voittajaa. Ai, Nicole Kidman. 3 asiaa, mitkä saa sinut punastumaan. Kylmä sää. En mä tiedä. Siko vaikea. Niin kaunis naiset totta kai. 3 asiaa, mitä laitat suusi. ruokajuoma ja sylki. Kuka heistä korjaa potin Miss Helsinki finaali 2017 vanhalla ylioppilastalolla 5. päivä kello 20. Nähdään siellä. Pau! Pilkotetaan vähän.